tää parittiin aikaisemmin, mutta jotain varmasti aina kiitorata Joo. No jos puhutaan nyt vaikka jostakin matkasta, mutta ei välttämättä maasta niin kuin vaikka Saksasta. Puhutaan Puolasta ja meidän reissusta, kun ollaan kaikki heilumassa. No, oltiin se vuoren äärellä Zakopanes ja tuntui siltä, että jengi uskalla melkein laskea alas. Ja katees varmaan puolet porukasta, ne oli jossain pienemmän rinteellä horjumassa. Mut ei torju meitä täällä massa tai yksikään kulkija. Eikä tarvi ehkä yksin kulkeakaan, kun täällä on monta turistia, ketkä matkaa meikä matkaa. Ja kertoo meille paljon erilaisia faktoja ja muitakin asioita, ei tarvi itse aprikoida. Eikä ne hoida tietysti meidän puolesta kaikkea, mutta ei se ainakaan meidän elämästä tule vaikeampi tai karkeampi tai sillä tavalla arvioituna. Niin asiat on tainnut aika hyvin hoitua. Jokaiseen, joka täällä on kulkenut vierellään, niin ole pystyt luottamaan, enkä ole pettymystä saattanut tuottamaan. Eikä me ruveta täällä soutamaan tai huopaamaan tai lähetä silleen kumpaakaan suuntaan. Korkeintaan lähdetään vaan suksi huoltamaan ja sen jälkeen afterskin juoman suuntaan. Ja se muuttaa illasta aika huliviili meininkiä, kun muistellaan vaan keillisiä. No ei niin midiä, mut pitihän sit ottaa vielä pari siihen päälle ja sit kun jäätte taksiasemalla meitä siihen venailemaan. Meikäläinen ehti pikkuhiljaa alkaa kelailemaan. Mitähän toi Karjo tos viereisellä pysäkillä? Kampaus on vittu kuin ysärillä, hyvä sillä huudella täällä omas kotimaassa. Hei, mennäänkö vähän skimpailee pojat? Ujaa! Now we are talking! Hey. Kerrankin saa olla se Katainen. Mistä oot saanut ihan kepi? Kepi. Laitos kepitteli, niin mennään. Lähtis. Olisiko nyt Tomi tupakin? Jengi käveli alas. Joo. Joo. Veturia. No ei, kärryttää. Tomi! Takaisin! No. Takaisin! Asa vähän wasabi siitä, kyllä. Nippoo se! Nippoo! Ja wasabit perään. Siinä oli mun Hajoilla tanssia! Pihamaalla, ei tarvita kuin saha. Kyllä se nyt... Jos tulee ulos, niin mitä ei makseta. Tonto on vielä ihan kuosissa, ei oo nukkunut yhtään, alkaa selviytyy hiukan. Sit on tää virallinen krapulavaunu tässä vieressä. Petteri just laskeutunut. Antti otti pienen välikuoleman, mutta Antille menee ihan hyvin. I'm doing fine.